olen Vilma Virkkunen Iisalmesta. Työskentelen Genelecillä elektroniikkatyöntekijänä Piirikotti-tiimissä. Työjälkinä oikeastaan kuuluu jokaisessa kaiuttimessa, koska ilman sitä piirikorttia kaiutin ei toimi normaalisti. Piirikorttitiimissä on se hyvä puoli, että siellä on tosi laaja skaala erilaisia piirikortteja, joita täytyy tehdä. Parasta siinä on just kaikki tämä pikkutarkka työ, niin kuin muun muassa mikrofonien tekeminen, jossa täytyy pienesti juottaa pieniä osia. Se on tietenkin suurempien kaiuttimien piirikorttien tekoon kanssa hirmu mielenkiintoista, koska siihen taas tulee niin paljon eri niitä komponentteja ja siihen täytyy keskittyä ihan täysin eri lailla. Genelecin kaiuttimista ehkä parhaimpia tekee se, että täällä on kaikki tosi lähellä. Eli tuotekehitykset ja kaikki työskentelee rintarinnan meidän tuotannon henkilöiden kanssa, jolloin silloin pystytään paljon paremmin kehittämään. No meidän kaiuttimet on se siitä kestäviä, kun ne tehdään laadukkaasti. Ympäristön puolesta taas täällä katsotaan tosi tarkkaan se, että kaikki mahdollinen oikeastaan kierrätetään, mitä pystytään. Ja sitten itse kaiuttimissähän me kanssa käytetään materiaalina niin kuin sitten kierrätettyjä alumiinikansia. Silloin nuorempana en oikeastaan ikinä osannut kuvitella, että lähtisin minnekään tälle alalle työskentelemään, koska tietynlaiset mielikuvat oli siitä tästä tämän tyylistä työskentelystä, missä toistetaan periaatteessa vain itseä. Oli se, että se tuntui jotenkin semmoista hirveän puuduttavalta, mutta sitten kuitenkin kun tänne tuli, niin se huomasi, että miten niin paljon erilaista se on.